No niin, tervetuloa uuteen videon pariin. Kuten otsikossa varmaan huomasitte, eli nyt mä esittelen tänne mun vlogikanavalle tämän mun peli kautta työhuoneen. Tältä se kokonaisuudessa siis näyttäisi. Ja siis mistä mä sain tän idean, niin siis te huomaatte tää kuvalaatu nyt pitäisi olla hyvä. Tää nyt kuvaa 8K 30 fps. Ja mulla ei ole oikeasti sellaista puhelinta tai kameraa, joka kuvaa niin hyvin. Mulla on vaan testissä tämmönen pelipuhelin, niin siitä on tulossa myöhemmin video pääkanavalle. Tossa Elias tekee. Kannattaa käydä tilaamassa, jos tekniikka kiinnostaa. Mutta joo, eli nyt olisi tarkoitus esitellä tää mun pelihuone kautta työhuone. Joten eiköhän mennä. Tältä näyttää mun testisetuppi. Joo, vähän pahalta näyttää nyt, kun nämä näppäimistöt ja kaikki on heitetty tänne. Mutta siis joo, tosiaan tässä mä kokeilen näitä pelitietokoneita, mitä mä rakennan. Esim. Kuten tuossa laatikossa yksi, joo, toi on joku kitarajuttu, en tiedä. Niin tuossa laatikossa yksi mini ITX pelikone, niin se on myynnissä, joten se lähtee ehkä pian, mutta joo. Niin tässä mä rakennan ja sitten täällä on vähän ruuveja täältä tuosta, noin aika paljon. Tuossa vähän kovaa levyä, tuuletinta ja ootas mikä nää on, emolevy stand-offeja, emolevyruuveja, emolevyruuveja, perusruuveja. Sitten löytyy sakset, jos pitää avata jotakin, perusruuvari, toinen ruuvari, ja tämmönen puhistin, wow. Sitten löytyy tämmönen lämpötahna levittäjä, tasattaja, mä en tiedä mitä näitä kutsutaan. Sitten löytyy pihdit, mä en itse asiassa tiedä miksi. Joo, laitetaan ne vaikka tänne. Sitten löytyy tämmönen työkalusetti, ja joo, tää ei oo mun ainoa työkalu, tässä on oikeasti aika vähän. Tässä on mun testipenkki, eli tässä mä kokeilen esim. Näytönohjaimia, kovalevyjä, rammuisteja, jos tarvii. Niin perus testipenkki, langaton hiiri. Tässä löytyy speksejä i7 4770, 24 GB RAM-muistia, joo, aika kalliit, mutta joo, DDR3. Sitten virtalähteenä löytyy joku 450 wattia, eli todella huono virtalähde niin kuin testipenkiksi. Sitten tää on itse kasattu johonkin, onko tää joku NCXT joku testipenkkijuttu, en tiedä. Trustin näppäimistö. Ostin joskus tyyliin 2 vuotta sitten, 3, en tiedä. Ja ihan hyvin hoitaa hommaa, jos mä niinku kokeilen koneita ja sille. Ja sama Trustin pelihiiri. Ei kun pelihiiri, what? Ei tää on nähnytkään sellaista, mut joo, hiiri. Ja sitten hiirimattona on upea tämmönen Ossitekin pelihiirimatto. Tossa vähän näkyy Ossitek. Oh yeah, oh yeah. Tää on todella iso ja mulla on samanlainen kakkosetupissa, mutta ei kun mikään kakkosetupissa, pääsetupissa, mutta musta. Ja sitten voimme vaikka mennä tähän mun pääsetuppiin. Okei, tuolina mulla tällainen todella laadukas, todella hyvä Lead Gamein pelituoli, joka ei oikeasti ole yhtään hyvä. Aina menee selkärikki, koska mä pelaan yli 11 tuntia päivässä. Okei, ne ehkä niin paljon. Ja kuten sanoin, Ossitekin pelihiirimatto, aivan loistavaa. Ai että mä tykkään tästä, tää on niin iso ja niin hieno, ai että. HyperXn pelikuulokkeet, oliks nää nyt HyperX Cloud Alpha Wireless? Ehkä olisi joo. Näppiksenä mulla on Corsairin K63, oliks se 63? Joo, oli se Corsair K63 näppäimistä. Aha. Joo, tää on vähän oikeesti mennyt aika pahasti rikki. Tässä lähtee näitä näppäinhattuja. Ja jos mä painan tätä kovaa, niin kato, se menee sit vinoon. Kato, se zoomaa nyt kun on niin hyvä zoomi. Niin kato. Se jää tohon. Hiirenä mulla sit löytyy mun parhain pelihiiri, mitä mä oon ikinä käyttänyt. Nimittäin Logitechin G520, mikä G520 Hero DJAM. Ja tää maksoi tosiaan 40 alennuksessa. 2 vuotta sitten ostin. Ai että tää on oikeesti ihan mainio. Voin suositella. Ja sitten näitten vierestä löytyy minun ihana Pleikka Vemma. Juu, Pleikka Vemma, ihan slimmimalli. Ja tässä sen ohjaaja ja vaikka tää näyttö, mun päänäyttö, mikä tää oli? Tää oli 165 Hz VA-paneeli, 1 millisekunnin vasteaika, Full HD tosiaan joo. Ja ihan hyvä näyttö, voisi olla parempi esim. 2K tai 1440p, mutta sitten pitäisi näyttää sitä päivittää, joo. Kakkosnäyttönä mulla on
menossa rikki Samsungin joku näyttö. Tää oli IPS-paneeli, 75 Hz ja Full HD, mutta tää on menossa rikki. Tää niinku esim. Kesken pelin, niin tää alkaa välkyttää. Joko näyttis tai piuha tai näyttö rikki. Siis ihan oikeesti tää pitää ostaa uusi näyttö kai. Tai sitten uusi piuha ehkä. Ja sitten tää koko setupia kantaa tämmönen Ikea Bekantin pöytä, joka on oikeesti tosi huono, kun kattokaa. Pro. Tää heiluu ihan huolella. Sitten voimme siirtyä tähän mun pääkoneeseen. Eli tässä tää on tämmönen pelitietokone. Koneen päältä löytyy 2 kameraa. Tää on joku Trustin CT120p. Ja tää on Streamlifyn mikä Full HD-kamera, jonka mä sain Jimsillä yhteistyöllä. Juu. Eeppiset lasit. Oh hell yeah, bro. No niin, jatketaan tätä. Joo, pelleli loppu. Koneen pääspeksit olisi Ryzen 5 5500, tonni 66 giganen ja 16 giga ramia, tera SSD, joku mikä Asuksen emolevy tuolla, tosi hyvä. Ja sitten 700 wattia PSU, niin perussettiin. Ja tää kotelo on aika uusi, uusi, mutta mä ostin tän, oliko se nyt kuukausi sitten tai 2. Tää on NZXT-H 510i vai 500i? Taisi olla 500i. Joo, oiskohan se sitten siinä? En mä tiedä mitä muuta esitellä. Okei, joo, tossa on tämmönen mun upea lamppu, joka on aika lämmin. Pitäisikö polttaa magaraa? Joo, tää video oli tavallaan testin mielessä tehty, että kuinka hyvä tää kamera oikeesti on ja kuinka hyvin editointi toimii tässä puhelimessa. Mut joo, ei mulla varmaan mitään muuta oo. Minä olen Elias Liekki. Oliks tää se vlogikanava? En mä muista itse asiassa. Mutta joo, ei mulla varmaan sit muuta asiaa. Pistä kanava tilaukseen, jos sua kiinnostaa turhat videot, vlogit. En mä tiedä videot, mutta pääkanava tosiaan kannattaa käydä tilaamassa, kun ollaan niin lähellä 1000 tilaajaa. Miksi mun puhe ei onnistu? Todella lähellä 1000 tilaajaa, joku ihan 60 tilaajaa saattaa, ei kun 40 tilaajaa. Niin 40, ei kun mitään vitsi, ollaanko me niin lähellä, hetkonen mitä? No anyways, kannattaa ottaa pääkanava haltuun, eli Eliastek, toho ehkä tulee, jos mä osaan, tai siis jaksan laittaa. Joo, miksi mä vaan höpötän enemmän? Eikö sitä pitäisi loppua? Joo, itse asiassa se on. Kiitos kun katsoit tämän videon. Nähdään seuraavassa videossa. Se on moikka moi!